Hei, me olemme Lumi ja Papu. Ja nyt me opetamme teille lisää suomenkielisiä sanontoja. Älä hätäile. Ilmatyyny alukseni on täynnä ankeriaita. Ehkä sillä on höyhenkipuja. Kohti ääretöntä ja sen yli. Nämä ei ole etsimänne droidit. Fysiikan lait ovat muuttamattomat. Fraksentään! Älä räpäytä silmää! Tuo! Oletko mun muumioni? Hallitsemme horisontaalista ja vertikaalista. Aarre! Talossa on iljehissä kuollut tulhu odottaa uneksiin. Terve ja kiitos kaloista! Äänestäkää Helsinkiä!